kansallispuistoalue. Nyt tultiin Harjutielle, eli lähdetään kohti Punkaharjua. Linja kiertämään tässä. Tuulen etu on, että ei ole mitään inniäisiä, ei paarmoja. Keli on, ainakin tänne päin tullessa, se oli suorastaan viileähkö. Mutta nyt me ollaan tuulen suojassa, että on aivan perfetto. Suojaa sodassa. No siinä on korsutarina niinkö? Tämä metsähallituksen niin kuin ylläpitämä. Tässä nyt näkyy vähän näitä puolustusrakennelmia sitten. Ja korsurakennelma, sortuva rakenne. Sinne ei ole asiaa. Täällä on lisää näitä rakennelmia. Tossa on ihan kunnon juoksuhauta. Nyt päästään katsomaan sitäkin. Kuikonniemen taisteluhaudat. Ei yltäneet Punkaharjun. Taistelut ei ole niin. No pitkittäin lähellä. Ollaan entisen Finlandia hotellin rantamajalla. Perillä ollaan. Mustan puhuvat pilvet. Tuolta voi tulla jotakin. Aika näyttää.